Ai shit. Täällähän podcastaa homma kunnolla käyntiin. Mr. McMahon is in the house. Kovasti marssimassa kohti kehään. Todennäköisesti jotain enempi tai vähempi suurta. Ainahan siis jos Mr. McMahon jo suunsa avaa, niin sieltä jotain suurta ja tärkeää tulee. Joten itse tuo kävely on kyllä. Siis jos jotenkin pitää kävellä, niin noin pitää kävellä, mutta muuten mennään autolla. Se on se juttu. Herranjestas, katsotaan mitä tässä on luvassa. Welcome to Monday Night Raw! Nimenomaan, se on se juttu. I have a huge announcement to make. In this Sunday's Elimination Chamber pay-per-view, there will be only one Elimination Chamber match, and it is for the Undisputed WWE Championship. Oh my god! Eli kiistaton mestaruus tekee comebackin, herranjestas. Aika brutaali veto tässä vaiheessa. Both champions, Sheamus and The Rock, will be in that match. Other participators are the first undisputed WWE champion, Y2J Chris Jericho. Kyllä, eli kaikkia kuin ensimmäinen kiistaton mestari, Chris Jericho. CM Punk. John Cena. And this man. Triple H! Oh shit! That's right! The game is back! King of Kings will claim his throne back and become the undisputed WWE Champion! Welcome back! Todellakin tervetuloa takaisin! Herranjestas, Triple H pitkään ollut poissa meidän kehästä. And if you don't like it, I got two words for ya. Sake, todellakin, se on se juttu. Herranjestas, Triple H. God damn it. Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansa pelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla ja tervetuloa WWE 13 Universe pelailuun ja ennen kaikkea maanantai-illan Raviin. Se taitaneempi olla viikko 10, kun meillä on nyt luvassa, jos mä nyt oikein muistaisin tosiaan. Ja melkoinen potkaisu käyntiin. Siellä tuli saman tien Mr. McMahon kertoman isoja uutisia. Eli tää tulee tarkoittamaan sitä, että tosiaan täällä Chamberissa tämän viikon sunnuntaina meillä on ainoastaan yksi Elimination Chamber-matsi. Ja Raavin sekä SmackDownin oma mestaruus, eli siis WWE-mestaruus sekä World Heavyweight Champion, tulee poistumaan kuvioista ja tilalle tulee ainoastaan yksi mestarivyö, joka siis käsittää molemmat brändit ja kyseessä on WWE tai Undisputed WWE Championship, joka siis on aikoinaan ollut tällainen skenaario. Chris Jericho tosiaan oli ensimmäinen, joka ton vyön voitti. Tai sinne alun perin hänellä oli molemmat vyöt sitten, kunnes sitten otettiin tuo uusi vyö. Helvetin siisti juttu, eli ilmeisesti niin. Siellä tosiaan Rock ja Sheamus tällä hetkellä on Raavin sekä SmackDownin mestari, mutta ne ilmeisesti tullaan sitten mitätöimään tuohon matsiin ja saadaan ainoastaan yksi todellinen mestari koko hommaan. Se on tämän viikon sunnuntai juttu. Nyt tsekataan, mitä meillä on maanantaina luvassa. Ja niin ei se muuten kuin BOOM! Siitä käyntiin. Ensimmäisenä lähtee, ilmeisestikin lähdetään näiden pienempien titteleiden number one contender matseja vähän niin kuin kattelemaan läpi, koska tosiaan sunnuntaina Elimination Chamber pay-per-view, mistä myös vyöt vaihtuu. Elikkä meillä ensimmäisenä Intercontinental mestaruuden haastajamatsi, tai katsotaan kestä tulee ykköshaastaja, The Miz vastaan Kofi Kingston, ja voittaa tosiaan sitten kohtaa David Otungan tuolla Elimination Chamber PPV:ssä, ja toisena matsina meillä on sama skenaario kuin taas tuolla SmackDownin puolella, eli United States Championshipista matsaavat, ja siellä ykköshaastajan paikat Cody Rhodes Christian ottavat yhteen, ja voittaja sitten tosiaan R-Truthia lähtee haastamaan tuosta US-vyöstä, eikö se ollut. Kolmantena meillä on sitten Divojen mestaruuden ykköshaastaja matsi, jossa Beth Phoenix, Alicia Fox kohtaa toisensa. Ja sit meillä löytyy neljäntenä matsina Alberto Del Rio. Mukana tietenkin Ricardo Rodriguez vastaan CM Punk. Ihan mielenkiintoinen skenaario.
pankkien hetkeen olla taidettu nähdäkään kehässä täällä meidän puolella. Tänne katsotaan, miten maailman parhaalta homma hoituu. Sekä sitten illan main eventtinä Wade Barrett, Antonio Cesaro vastaan Ryan Carter, Randy Orton. Ja tässä pistetään nyt ekaa kertaa testiin, miten tämä meidän joukkue toimii. Pikkasen eri puraa siellä kavereilla on, tai yhteistä historiikkiä löytyy. Orttonhan tosiaan ensimmäinen tyyppi, joka meidät onnistunut selättämään ihan rehellisyyden nimissä, niin kuin miestä vastaan. Ja siellä viime köviikolla kyllä se oli, pientä remanssia haluttiin tästä hommasta, kun ne Shieldsit tosiaan väliin tuli. Ja tää sit taas tosiaan tarkoitti käytännössä sitä, että saatiin siellä tää jonkunnäköinen Carterin ja Ortonin liitto aikaisemmin. Katsotaan, miten se kestää. Ja tosiaan kolmatta jäsentä edelleen tässä haetaan tähän meidän joukkueeseen. Katsotaan, löydetäänkö me sellaista tämän viikon sunnuntaihin mennessä. Toivottavasti sellainen olisi tarjolla, niin saadaan tasaväkinen 3-3 vastaan matsi tosta tosiaan sitten Elimination Chamberissa. Mutta se on sen sunnuntain juttu. Nyt katsotaan, tää lähdetään käyntiin. The Miz, Kofi Kingston, go! Elikkä tosiaan Intercontinental Championshipiin näin suomeksi haetaan tästä ykköshaastajaa, joka siis tämän ottelun voittajasta tulee. Ja pääsee tuolla Elimination Chamber pay-per-viewssa sitten kohtaamaan pitkään mestarina olleen David Otungan. Ja mahtavasti saadaan aloitettua tää show, kun tulee The Awesome One, The Miz, kehään. High flyer, I can fly, Kofi Kingston. Boom, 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 boom. Kofi Kingston, kyllä, kyllä, se on se juttu. Ja miten tää piti hoitaakaan? Ai niin, eikö se ole, että kone ratkaisee? No joo, katsotaan, kyllä. Pistetään kone ratkaisemaan tää homma. Ja sieltä lähti vahva aloitus heti Mizilta. Kingston yritti ottaa heti sellaisen räväkän startin tähän, mutta The Miz oli sen verran mahtava, että oli mukana täysin tässä hommassa. Ja näillä kahdella taisi... Kyllähän näillä oli pieni muutos. Oliko näillä? Kyllähän näillä oli pieni muutos biiffiä. Kyllä just tuosta IC-vyöstä silloin niin jokin aikaa sitten, kun vielä Miz oli hiili, niin pikkasen yhteen ottivat. Ja olihan ihan siis sellainen hyvä feudi, täytyy sanoa kyllä, että hyviä matseja. Näin mä ainakin muistelisin tai haluan muistaa sen. Ja se on yleensä aina kyllä taattu, että jos Kofi Kingston on jossain, niin siitä tulee aika sellainen perushyvä matsi. Koska niin erittäin asiallisia liikkeitä, tyylikkäitä. Todellakin High Flyer nimi on. Kaikki mitä yläköydeltä lähtee, niin lähtee aina pikkasen korkeammalta mitä muilla. Se on erittäin asiallisia liikkeitä. Sekä sitten ihan niin kuin perus nämä liikkeetkin, ne hoitaa kyllä varsin tyylillä. Ja Miz nyt on mieletön karakteri, siitä ei pääse mihinkään. Sieltä Kofi Kingston näyttelee pikkasen teknistä osaamista ja sitten lähdetään huitelemaan taas. Kolmatta kertaa melkein tulee, niin kuin nyrkit kolahtaa yhteen ja herranjestas. Ja sieltä Russian Leg Sweepilla Mizin takaraivo ja selkä suoraan sinne kenttään. Siitä ei kahta sanaa saa. Sitten me lähdetään kulmaukseen ja tulee vähän niinku pari punchis sieltä ja boom, European uppercut ja sinne lätsähtää ikävästi ja sit joku ihme kiemuro. Do a barrel! Ja erittäin brutaali powerbomb sieltä vastaiskukulmauksessa. Pallo on ollut aika vahvasti Mizin hallussa tässä koko matsin aikana oikeastaan. Ja tossa oli pitkästä aikaa ensimmäinen Kofi Kingstonin yritys, jonka senkin tosiaan The Awesome One käänsi itselleen eduksi. Katsotaan, josko vielä täältä Kofi Kingston boom, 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 pääsis nousemaan nousemaan vielä matsiin mukaan. Ja kovasti kulmaukseen Miz haluaa heittää ja sieltä lähtee
yläköydelle nousee sinne kulmaukseen ja superplexia, kun lähtee hakemaan vahvasti. Ei, siellä tulee yläköydeltä arm dragi, erittäin tyylikkä näköinen. Keskelle kehää mätkähtää ja sit lähtee hervotonta möykytystä. Herra jestäs. Ihmisen naama ei ole tehty kestämään tollaista nyrkiniskuja. Ja jälleen kulmaukseen lähetään ja tämän kuitenkin Kofi Kingston haistaa ja saa sitä itselleen hieman aikaa ja tilaa. Mutta Miz on siellä heti puudelin tavoin heti kimpussa ja scoopslamilla läväyttää Kingstonin mattoon, mutta se ei häntä pysäytä. Pikkasen näyttää siltä, että Kofi on vihdoin viimein päässyt mukaan tähän peliin. Tämä on kyllä aika lailla ollut yksipuolista möykytystä, mutta saa nähdä onnistuuko tästä. Vielä ainakin näyttäisi, että kohtalaisen hyvin mukana ollaan Kingstonin puolelta. Mutta kyllä tätä ihan lähestulkoon alusta asti on The Miz vienyt, ja kyllä tässä taas pallo kääntyy. En sanokaan mitään, aina kun mä rupean puhumaan tuosta pallon kääntymisestä, niin sieltä aina pallo kääntyy siinä vaiheessa, mitä se ikinä tarkoittaakaan. Monkey Flipillä täräyttää sillä Kingston Mizin kentään, ja katsotaan, josko tästä saatais pientä putkea päälle, sillä tuomari taas pyörii jaloissa, se on tuttua, kun näitä katsoo. Ja kyllä nyt erittäin teknistä, molemmin puolin siellä päästään irti otteista, ja siinä Kingston pienen käsilukkoon ottaa ja kulmaukseen lähtee ja sit monkey flip, näitä on kyllä nähty, herranjestas, melekonen kaveri. Sieltä lähtee, boom! En kyllä nimeä osaa sanoa, mutta jonkunnäköiseltä neckbreakerilta nähty ja täältä näyttää, että Miz lähtee hakemaan, kyllä! Skullcrushing finaali, siihen tärähtää, onko homma paketissa? Sitten lähdetään raahaamaan tuttuun turvalliseen tyyliin, selätystä käännä ympäri ja siitä tuomari laskee, Ea Kingston potkaisee irti. Herra jestas, Miz löi jo kaikkensa peliin, mutta Kingston sisukkaasti vielä mukana ainakin tässä touhussa. Ja sitten lähtee uudemman kerran hakemaan Skullcrushing finaalia. Kyllä siitä se napsahtaa ja nyt täytyy olla paketissa, ei siinä muuhun pääse. Kyllä, näin siinä käy. Alusta asti The Miz dominoi aika brutaalilla tavalla Kofi Kingstonia ja ei oikein mitään saanut Kingston tehty. Hetkellinen pieni drive, jonka sekin erittäin nopeasti Miz käänsi itselleen. Ja ihan tällainen skenaariohan television puolella siinä ei käynyt. Sen beefin tosiaan Kingston taisi viedä. Kyllä se näin meni aika puhtaalla pelillä vielä. Se oli erittäin viihdyttävä matsi. Voittajaksi siitä selviytyy The Awesome One, The Miz. Kyllä. Ja tää siis tarkoittaa sitä, että Elimination Chamber pay-per-viewssa me tullaan näkemään David Otunga vastaan The Miz. Ja panoksena on Intercontinental Championship. Siitä tulee varmasti mahtava matsi. Toivottavasti saadaan uutta mestaria siihen kategoriaan. Ja me lähdetään kohti seuraavaa matsia. Ja sehän on ilman muuta United States Championshipin ykköshaastaja matsi, jossa Cody Rhodes kohtaa Christianin. Ja voittaja tästä tosiaan sitten Elimination Chamber pay-per-viewssä pääsee ottelemaan tuosta US-mestaruudesta. R-Truthia vastaan. Antaa kehakuuluttaja ja hoitaa työnsä, ei hurta siihen päälle. Se on se juttu. Captain Charisma, kyllä. Ja siellä tosiaan kommenteissa muutama Christian fania löytyy ja mun täytyy tosiaan itse sanoa, että mä itse en ikinä suoranaisesti fani ole ollut. Mä oon pitänyt hänen matseista, hän on hyvin matseja, varsinkin Edgen kanssa tag team aikakausi oli puhdasta kultaa. Ja mä itse siis olen Edgehead since day one, eli Edgen suuri fani. Ja varmasti osa syy, minkä takia Christian ei ole ikinä sitten meikäläiseen uponnut, on se, että se on mulla jäänyt ehkä vähän sinne Edgen varjoon. Mutta siitähän ei pääse mihinkään, että kun Christianin tunnari lyö käyntiin, niin se on se juttu. Tuo
rummut tohon alkuun, tutum, niin sä tiedät heti niin kuin, ja keltaiset valot, ja se on se juttu, silloin sä oot täysin mukana. Ja varsinkin tosiaan Ortonia vastaan, kun hänellä oli tuo feudi, niin oli erittäin, erittäin viihdyttäviä matseja, täytyy sanoa siitä kyllä. Pikkasen harmittaa se NS Hill-kääntyminen sinne hetkeksi, se rupesi vähän olemaan sinne ruinaava one more match. Sitä se jankutti jatkuvalla syötöllä ja se pikkasen söi fiilistä, mutta sitten tosiaan kun siellä kääntyi takaisin kone ratkoo tämän, kääntyi takaisin faceiksi ja oikeastaan lähti ton IC-mestaruuden kimppuun, niin se täytyy sanoa, että se oli Christianilta hyvää. Mä itse en ehkä ihan sitä World Heavyweight Championin näe, mutta IC-titteli sille sopii kyllä erittäin hyvin, paremmin kuin hyvin. Ja tällä kertaa hän tosiaan Cody Rhodesia vastaan, mutta kemmin vaan sanon Rhodes Scholars, mutta Cody Rhodesia vastaan siis matsaa tästä number one contenderista siis tässä pelin puolella juurikin nyt, ja panoksena siis on tuo United States Championship, ja Art Ruttia vastaan siitä matsi sitten Elimination Chamberissa. Ja Cody Rhodesista puhutaan ja yleensäkin Rhodes Scholarsista, niin sieltä tosiaan vähän ikävämpiä puolisia uutisia kuulin, että jo toki siitä nyt on ilmeisestikin aikaa jo aika paljon, kun tää tulee, mutta niin Rhodes Scholars ilmeisestikin on hajonnut, joka siis on Cody Rhodes ja Damien Sandown yhteinen tag team, joka mun mielestä oli ihan helvetin hyvä. Ja mikä niinku eniten tässä huolestuttaa, niin mitä tapahtuu Cody Rhodesin viiksille? Siis hän on tosiaan viikset itselle kasvatti osakseen sen takia, että Damien Sandowlla on sen erittäin siisti viiksiparta kunnon pöheikkö. Ja sehän viiksi-ilmiö sai aikaiseksi myös tämän Cody's Mustache chantin, mikä tuolla aina ympäri halleja raikuu, mikä on erittäin kyllä eeppistä, mutta niin ehkä sieltä kuitenkin sitten tosiaan monesti tag team -skenaario on sellainen pienimuotoinen ponnahduslauta isompiin kuvioihin, niin siellä molemmat on kuitenkin erittäin potentiaalisia staroja ihan niin kuin sooloilemaankin niin sanotusti. Ja siellä oikeastaan Cody Rhodes on pitkään ollut aika lailla varjossa. Varjo siitä, mitä hänen kuuluisi olla. Niin ehkä tämä on molemmille, Damien Sandow sekä Rhodesille, sellainen pienimuotoinen ponnahduslauta vähän tuonne isompiin kuvioihin. Saa nähdä! Mutta sitten tähän matsiin, mikä aika lailla, mitä tässä sivusilmällä kattonut, niin puoli ja toisin mennyt. Siellä ollaan iskua vaihdeltu ja heittoa vaihdeltu ja tällaista teknistä taidon näytettä kummaltakin puolelta. Ja varmasti tästäkin varsin viihdyttävä matsi saadaan. Ja sieltä lähtee Hurricanrana, Vintage Christian, etten sanoista, Michael Cole sanois, mutta mä varastan sen Michael Coleilta, koska mä pystyn. Ja oikein tasaista vääntöä tää näyttäisi olevan kyllä tässä. Puoli ja toisin, kun sieltä Jawbreakeri lähtee Christianin toimesta ja pari hammasta ainakin sillä putoaa tän kuitenkin. Rhodes hoitaa erikään tyylikkäällä Powerslamilla, mutta se täytyy Powerslamista sanoa, että Randy Ortonilla on kyllä tällä hetkellä bisneksen tyylikkäin Powerslam. Se on helvetin hieno, kun se lähtee. Sieltä tulee Swing Neckbreakeri. Christianilta pikkasen jäljessä ollaan, mutta koitetaan kovasti kirjaa tätä touhua. Tämän kuitenkin Cody Rhodes haiskahtaa. Tai haistaa itse asiassa, se pääsee tuosta irti. Ja sieltä lähtee tiukkaa oikeeta pari kertaa Rhodesin leuka perin. Ei tunnu missään. Ja sit näyttäis yläköydelle mentävän kyllä, siellä kulmauksessa ollaan ja onko super back suplex, kyllä, sinne napsahtaa keskelle kenttää ja brutaalisti tulee yläselällä. Tässä kuitenkin Rhodes vielä virkoa hyvin ja lähtee running bulldog out of nowhere ja vähän polvea sinne takaraivon ikävän näköisesti. Ja sit lähtee Christian ulos kehästä ja selosta ja pöytää saadaan tämän ensimmäistä kertaa tämän illan aikana. Siihen kondikseen, että siitä voisi joku periaatteessa jopa läpi lentää. En tiedä, ne on kuitenkin aika harvinaisia tollaset tilanteet, niin ei uskalla veikata, että saadaanko tällaista herkkua tähän iltaan, että joku itse asiassa lentäisi pöydän läpi, mutta katsotaan ja toivotaan. Ja näyttää vahvasti, että siellä kyllä nyt Rhodes pötköttää, sit tulee kiire, Christian lähtee yläköydelle, ja sieltä kun tulee, kyllä, diving elbow drop yläköydeltä selostaa pöydän läpi, ja tuomari on vitosessa. Kutosessa tai jossain.
Aivan, mutta lasku siis resetoitui siinä vaiheessa, kun Christian kävi tuolla yläköydellä. Se laskettiin myös siis, reverse DDT. Ja sit tulee kiirettä, sit tulee, ota se mies mukaan sieltä. Ei hätää, Cody Rhodes nousee takaisin kehässä. Ja sieltä tulee tyylikkään näköinen neckbreaker, ja Christian on pikkasen hätää kärsimässä tässä. Vaikka veti tuossa äskettäin tosiaan Rhodesin pöydän läpi, mutta kyllä tää kuitenkin... Suurin osa matsista ollaan menty Rhodesin käsirityksen mukaan, kun siellä tulee yhtäkkiä small packet out of nowhere. Oi, ja se homma kääntyi ihan täysin. Ja vielä kerran. Mitä täällä tapahtuu? Lähellä oli. Kakkosselätyksiä, herra jestas, perä toisensa jälkeen. Palloteltiin vaikka miten tämä skenaario. Siinä oli kyllä voitto molemmilla. Sekunnin sadasosien päässä, herra jestas. Ja sit lähtee vuorostaan Christian hakemaan. Ampretier, eli Killswitch nykypäivänä. Onnistuuko? Kyllä. Boom! Sinne napsahtaa päätä mattoon ja aika puskista tulee Rhodesin hallusta. On ollut koko matsi oikeastaan, mutta ykkösellä pääsee, tai sanotaan tunnelman vuoksi, että kakkosella viime hetkellä pääsee Cody Rhodes tästä irti. Ja nyt on homma aika 50-50. Saa nähdä kumpi tämän loppupeleissä vie. Ja sieltä lähtee DDT out of nowhere, niin sanotusti Cody Rhodesilla erittäin vahva. Vahva liike, vähän siitä vastaiskuun saadaan tuo DDT-selätystä, onko homma siinä? Ja Christian potkaisee viime hetkellä irti tästä ja näkyy kyllä, että Yhdysvaltain mestaruudella on arvoa. Tästä nyt kyllä kamppaillaan ykköshaasteen paikasta kiivaasti, kunnes siellä samantien molemmat jäätyy. Christian selättää, mutta tästä Rhodes potkaisee vuorostaan irti. Herra jestas, mikä matsi. Ja sit lähdetään yläköydelle. Näyttää erittäin pahalta ja... Miks hän tota nyt sanoa sitten? Yläköydellä sieltä lähtee jonkun näköinen Stone Cold Stunner kautta RKO tai miksikä ikinä haluu sanoa. Brutaalia oli ja varmasti jätti jälkeensä. Christian, sieltä tulee rollappi kuitenkin Rhodesin puolesta ja... homma kääntyy taas. Christian vuorostaan selättää. Ja viime hetkellä pääsee irti Cody Rhodes. Herranjestas, tässä kyllä tapahtumia on puolella toisella. Jälleen kerran DDT out of nowhere. Herran jumala, se täytyy olla siinä. Rhodes selättää vielä tallasee kerran päälle. Ja Christian potkaisee. Ja sit lähtee Cody Rhodes yläköydelle. Ja putoo sieltä aika nätisti. Ja sitkö lähtee superplexi hakemaan Christian vastaiskuna. Kyllä, ja sinne napsahtaa. Herranjestas, homma on siinä. Onko selättää? Cody Rhodes potkaisee irti. Ja tiukka selätys. Saanko se siinä? Ja homma kääntyy taas ihan. Ja se oli lähellä. Se oli tuhannesosa varmasti siitä. Ja Killswitch uutta tulee. Kyllä nyt homma on paketissa. Kehässä onnistuu Killswitch Christianilta, raahaukset, kääntö, selätys, yksi. Herranjumala, Cody Rhodes potkaisee tästäkin irti. Siis kyllä nyt tosiaan United States Championship maistuu. Molemmat kamppailee kynsin hampain tuosta ykkösastajan paikasta ja tää on ihan match of the year. Siihen selätys Jawbreakerin jälkeen tämäkin Cody Rhodes hoitaa. Ja small paketti. Christian lähtee hakemaan. Ja siinä se on, kyllä! Christian hoitaa homman himaan. Herranjestas, mikä matsi. Tää kesti. Ja ihan siis 3, 4, 5, 10 tähden matsi. Tää oli ihan uskomaton, kyllä täytyy sanoa. Se oli vasta illan toinen. Herranjumala. Erittäin vahvasti puoli ja toisin noita selätyksiä täällä tapahtui, vaikka mitä. Finishereitä nähtiin, Killswitch taisi 3 kertaan tulla. Crossroads ei valitettavasti tässä nähty, mutta herra jostas, läheltä piti tilanteita oli. Ja siinä tosiaan small packet pääsi Cody Rhodesin yllättämään ja Christian siis lähtee Elimination Chamber pay-per-viewhun R-Truthia haastamaan.
United States Championshipista. Siitä varmasti mielenkiintoinen matsi myös saadaan. Toivottavasti siellä, silläkin saralla saadaan sitten mestaria vaihdettua. Captain Charisma, Christian. Ja korvanappiin taitaneepi tulla ilmoitusta, että siellä olisi haastattelupisteessä jotain happeningia. Käydäänpä tsekkaamassa, mitä siellä tapahtuu. Ja siellä on Michael Colella haastateltavana, kukapa muunkaan kuin itse Carter. Ryan, there are lots of speculation about the third member of your team. Some say it even might be R-Truth. Yeah, me and Randy found the third member of our team, and no, it's not R-Truth. Herranjumala, onneksi ei ole. Mä en olisi yhtään tykännyt siitä, että se olisi ollut R-Truth, mutta... Se on hyvä, että sulla on homma haltus, jos ei muuta. Whoever he is, we're going to bring the shield down. You all just have to wait for this Sunday. Oh, shit! Seuraavaksi diivat pistää hyrskyn myrskyn. Niin sanotusti. Beth Phoenix, Alicia Fox. Ja panoksena siis on ykköshaastajan paikka tosta Divas Championshipista. Eli erittäin paljon tän illan teemana nyt on, että ollaan käyty tosiaan noita ykköshaastajia läpi, sillä se on tosiaan tämän viikon sunnuntaina. Jotu Elimination Chamber Pay-Per-View! Ja saa nähdä tosiaan kumpi tämän vie. Beth Phoenix aika dominoiva ollut. Ei ihan karman tasolla, mutta tota noin, niin uskoisin kyllä, että Beth Phoenix tästä homman himaan hoitaa. Ja Gunner ratkoo tämän. Ja heti lähtee brutaalilla DDT:llä Beth Phoenixin toimesta tämä homma käyntiin, ja katsotaan, saako sinne Alicia Fox itselleen heti matkustajan paikan vai pääseekö rattiin jossain vaiheessa. Ja sieltä fingerflippiä tyylikkäästi ja jalkaa vielä päälle. Lähdetään kättä hieman satuttamaan. Ja Beth Phoenix köysiin ja uutta DDT:tä, tiukka vastaisku sieltä Beth Phoenixilta, kokenut konkari, konkaritar. Voiko näin ehkä sanoa, kuulostaa hienommalta. Face crusheri päätä mattoon, herranjestas. Ja nyt tosiaan lähtee kyllä Beth Phoenix ryminällä käyntiin. Ja sieltä taistelee ja kyllä onnistuu neckbreaker. Ja nyt on kyllä oikein vahva aloitus tältä Glamazonilta. Haluaa ton vyön itselle ja siellä taitaa karma tosiaan edelleen olla. Olla tuo Divojen mestari ja uskoisin aika vahvasti jopa, että kun samalla se Alicia Fox pistää dropkickiin. Beth Phoenixin selkää lähtee jalan kimppuun ja uskon kyllä, että jopa Elimination Chamber pay-per-viewn jälkeenkin karma siellä taitaneepi. Taitaneepi mestari olla ja sieltä Beth Phoenix tiukka vastaisku. Mikäs nyt jäi vähän jumiin, että miksikäs tuota kutsutaan, oliko se kuin Tree of Woe tai kun vastaava, kun heitetään tolleen väärinpäin tuohon. Pahikset yleensä tekee näin. Lukitsee nuo jalat tonne kulmaukseen ja sit lähdetään möyhentämään siitä. Se on se juttu pahisten liikearsenaaliin kuuluu. Ja erittäin vahva neckbreaker Beth Phoenixilta. Tässä hetken aikaa näytti vähän siltä, että olisi mahdollisesti jopa Alicia Fox ottanut homman haltuun, mutta kyllä Glamazon näyttää, että vyö kuuluu minulle, minä sen haluan. Minä siitä tulen taistelemaan. Ja kerman supleksilla lähtee Alicia Fox sinne ilmojen halki. En tiennytkään, että ketut osaavat lentää. Ja lähtee kehästä ulos. Herranjestas. Brutaalisti lentää sinne yläköyden yli. Ja sit lähdetään yläköydelle. Beth Phoenix nostaa. Alicia Fox on kuitenkin mukana tässä. Ja katsotaan, mikä on ratkaisu. Sieltä lähtee. Mitä tapahtuu? Nappaa ilmasta kiinni. Herranjestas. Jonkunnäköinen T-bone. Supleksien perään tai vastaavaan selätystä saman tien. Alicia Fox kuitenkin potkaisee tästä irti. Herranjestas, se oli näyttävää. Ja sit lähtee. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Scissor kick niinku Booker T back in the days. Ja selätystä päälle. Ja Beth Phoenix potkaisee irti viime hetkellä. Herranjestas. Ja kyllähän me kaikki tiedettiin, mitä Beth Phoenix haki takaa, kun hän 17 kertaa heitti Alicia Foxin ulos kehästä. Ja tätähän hän haki takaa. Herranjestas.
Tuomari laskee vitoseen. Ja Alicia Fox on käytännössä kuollut. Ja kyllä tässä näin käy, että Beth Phoenix lähtee Elimination Chamber pay-per-viewhun haastamaan Karman diivojen mestaruudesta. Edes Usain Bolt ei ole enää kerennyt juosta kehään tossa vaiheessa. Ja mä en anna tälle matsille hirveästi krediittiä. Loistavat kaksi matsia alla, jonka jälkeen tulevat diivat. Ja en nyt saa sanoa, että ne yleensä aina pilaa vähän show, mutta tota noin, niin... Tässä... Tää ei varmaan hirveän pitkä matsi tule olemaan. Tää tulee editoitua erittäin paljon, koska silleen 85% ottelusta oli siitä, että Karma heittää Alicia Foxin ulos kehästä. Reunavalleille pari kertaa takas kehään ulos kehästä. Ja... En hirveän tyytyväinen kyllä tähän ratkaisuun ole, mutta... Beth Phoenix näyttää olevan tyytyväinen tähän ratkaisuun. Hän lähtee siis Elimination Chamber pay-per-viewhun kohtaa Karman siellä ja panoksena diivojen mestaruus. Katsotaan, miten käy. Alicia Fox, hyvä oli suoritus, mutta et valitettavasti pärjännyt tällä kertaa. Tsemppiä ensi kertaa. Beth Phoenix iloitsee. Hei! Ja kohti seuraava matsia. Ja sehän on illan ensimmäinen näistä pääotteluista, missä Alberto Del Rio mukana myös Ricardo Rodriguez kohtaa CM Punkin Best in the World. Mä olen ihmettynyt se, että miten se saa sen auton tohon rampille. Tulee tossa. Siis ennen Back in the Days ainakin Guerrero tuli autolla lowriderilla, niin sehän ajoi tuohon rampille, mutta se ramppi oli huomattavasti toisen näköinen, että sieltä niinku pääsi tulemaan tuolta. Mutta kyllä jos tuota ramppia katsoo, niin ei kaiken niin minkään logiikan mukaan tuo auto, ei sitä saa tuohon ajamalla. Se on se juttu. Ei mikään muu. Ja tällä hetkellä tosiaan, mikäli nyt ei kummia ole sitten SmackDownissa tapahtunut, mitä mä en ole seurannut, niin... World Heavyweight Champion. Kyllä siellä parikaa nyt rikki vielä. Herra jestas, tuo oli hausi juttu. Mä en tiedä, että ne hajoo. Selostajapöydän saa hankittu uuden, mutta barrikaadit on rikki. Siellä oli reikä seinässä. Ja nyt ei puhuta japanilaisesta TV-sarjasta. Tai ohjelmasta. Ja totana, niin siis Del Rio tosiaan World Heavyweight Champion. Nei. Ja tosiaan face nykyään. Eli naama. Eli hyvis. Se on se juttu. Kun sieltä saapuu ultimaattinen heel. Hahmo, joka on aina pitänytkin olla heel. Joka oikeastaan aina tavalla tai toisella on ollut heel. Kyllä! Best in the world! CM Punk! Joka tosiaan yli 400 päivää kestäneen mestaruus juoksunsa joutui jättämään niin sanotusti. Vyö siirtyy Rockille tuolla television puolella ja siellä tosiaan nyt Elimination Chamberissa ilmeisesti käydään heidän rematchi, mikäli olen nyt ymmärtänyt oikein. Siitä varmaan enempi spekulaatioita toisessa ohjelmassa. Tämä on pieni mainostus siihen väliin, varmaan tulee jossain vaiheessa, mutta siihen pankottaa yleisönsä, vaikka kovasti siellä puuotaan hänellä. Hey! Best in the world! Ja vähän hirvittää näin tehdä, mutta kone ratkoo tämän. Herra jestas. Katsotaan millainen matsi tästä tulee. Pitäis kyllä periaatteessa Punkin viedä tämä aika helposti. En tiedä helposti, mutta pitäis kuitenkin viedä. Ja sieltä lähtee gut wrenchi polvee mahaan. Herra jestas. Mutta Del Rio ei tästä hätkähdä, kunnes sieltä kyynärpää tulee naamaan, ja kyllä ainakin näyttäisi, että Punk on. Hyvin ottaa heti alkuun ainakin ohjat haltuunsa, ja sinne lähtee Del Rio kulmaukseen, ja keskivartaloon tiukkaa puskua, lähdetään yläköydelle, mitä täällä tapahtuu. Brutaalin näköistä lukkoa sieltä köysien kautta, mikä ei kuitenkaan kauaa siinä pysynyt, ja lähdetäänkö sitten... Del Rio nappaa sieltä, ja supleksilla takas kehään. Kyllä, get your ass over here, se sanoi. Ja sieltä tulee tyylikäs neckbreaker maailman parhaalta. Pitääkin tulla, mutta saman tien kyllä Del Rio lyö vastaiskuu tässä vaiheessa.
Tiltavirl. Backbreaker ja sieltä Belly Belly heiman perään. Ja saako jopa Del Rio tästä pienimuotoisen otteen itselleen tästä matsista. Ja ainakaan vielä sillä Punk täräyttää sieltä hirveätä sarjaa. Ja siellä Ricardo Rodriguez taustalla yrittää yleisöä hieman sytytellä. Mikä siinä on. Ja uutta backsuplexia hieman erissä. Kulmassa tulee, mutta yhtä häijyn näköisesti tärähtää Punk siellä yläselälleen kautta niskoilleen mattoon. Ja sit lähtee tyylikästä fingerflippiä ja boom, polvea käsivartta. Ja tässä Del Rio ihan selvästi pelaa itselleen tuota cross arm breakeria. Eli lähdetään pikkasen valmiiksi vahingoittamaan tuo kättä, jotta sitten tuo finisseri olisi entistä purevampi, kun sitä päästään latomaan. Ja sama strategia sen, kun jatkuu Punk on pienessä pinteessä. Kyllä nyt erittäin vahvasti Del Rio on ottanut tässä otteen itselleen. Ja saman tien, kun mä pääsen sanomaan, ei mitään, pidetään sanat itselle, siellä Del Rio nappaa takas otteeseen ja kyynärpäätä ikävästi sinne takaraivoon. Ja nyt on kyllä Punk pikkasen pulassa tässä niin sanotusti. 3P:n lause. Jopodi, mutta ehkä hän sieltä vielä nousee. Nousee, monta S:ää varmasti hihasta löytyy ja tässäkö nähtee sitten. Ei lähde vielä tästä ainakaan minkäännäköistä vastanousua niin sanotusti uudelleen tuonne huipulle. Ainakin tämän matsin suhteen. Ja sieltä lähtee köysien kautta, kyllä, slingshot, clothesline ja erittäin vintage CM Punk, etten sanoisi. Ja tästäkö saadaan drive käyntiin, uudesta lähdetään apronille ja uutta tulee. Siellä elbow droppia pyrki tekemään, vähän siltä näytti, mutta tämän Del Rio kuitenkin haistoi, pääsi alta pois. Ja sitten tää pallo taas kääntyy vähän sen Del Rion puolelle ja ikävän näköistä potkua sinne yläselkään. Ja sikkö lähtee, kyllä cross arm breaker, se on siinä, lukko on valmis ja kova on vääntö, Punk kuitenkin pääsee kun pääsee, tekninen ihmelapsi pääsee tästä irti, herranjestas, se tuli puskista. Ja sit lähdetään ulos kehästä, älkää nyt tekään, ja mystisesti reunaparikaadi on korjattu tossa samalla, jossain vaiheessa sillä työmiehet kävi pyörähtämässä ja hieman oudosta kulmasta, mutta päätä tolppaan, se on kuitenkin se juttu, ja uudemman kerran, ja Del Rio takas kehään, ja kun Punk sieltä todennäköisesti perästä tulee. Sitten tapahtui jotain ihan kummaa. Mitä ne jäät? Go to sleep! GTS kehän ulkopuolella, ja kyllä, connects niin sanotusti. Ne sinne napsahtaa polvea naamaan, ja sitten saadaan kyllä Del Rio takas kehään. Ja vielä perään, ja saadaanko selätystä vielä tässä. Punk sille hieman tanssahtelee, en tiedä mitä tässä nyt tapahtuu. Mut siinä vähän niinku menetettiin tuo GTS ihan turhan takia, ja nyt siellä lennetään sit pitkin reunaparrikaadeja taas vaihteeksi. Ja myös Punkko tässä näyttäisi, että pusketaan, ja boom! Ja kyllä siinä vahvasti näin käy, että Del Rio tykittää CM Punkin sieltä reunaparrikaadin läpi. Katsotaan, tuomari vitosessa. Tää tarkoittaa sitä, että Del Riolle tulee kiire. Tuomari kutosessa, saadaanko me Punkia ylös sieltä? 8. Pitäis ruveta näkymään kohta. 9. Kyllä tässä nyt näin kävi, että... Kyllä, ulos laskulla myös Del Rio vie. Herranjestas, hieman tämän samantyylinen tai jossain määrin verrattavissa tuosta Royal Rumblen Last Man Standingissa, kun jalat teipattiin tuonne alaköyteen, että ei ihan sellainen siistein mahdollinen voitto niin sanotusti, mutta tota noin, voitto kuin voitto ilmeisesti. Ja kyllä siinä näin valitettavasti käy sitten, että maailman paras jäi pötköttämään sinne. Kehän laidalle ja Ricardo Rodriguez siellä tulee voiton juhlia avaamaan kehään. Ja Punkia tämä harmittaa isosti ja pitääkin harmittaa. Ei kyllä yhtään hyvä matsi ollut tämä matsi. Herran jumala, sä oot Del Rio, huono ihminen. Taivas varjel, eihän tästä tule mitään. Joo. Yeah. Mutta se on sitten meidän main eventin vuoro, ja toivottavasti siinä olisi pikkasen enempi menoa ja meininkiä.
Ja meidän main eventtihan siis tosiaan tag team matsi on, joka on ensimmäinen niin sanotusti tulikoen Ryan Carterin ja Randy Ortonin joukkueelle. He kohtavat siis tosiaan Antonio Cesaron sekä Wade Barrettin ja saa nähdä, miten tässä kaverusten kemiat toimii keskenään. Kolmatta kaveria vielä tosiaan vähän tuossa vihjaltiin, että se mahdollisesti olisi löytynyt. Sunnuntaina sitten selviää, että kuka tuo kolmas jäsen tässä joukkueessa on. Wade Barrett, Barrett Barrage! Ja tosiaan, niin nykyään hänellä tuo viiksi parta setti löytyy, niin kuin sillä kommenteissa sanottiin, että kovin paljalta näyttää tämä vanha versio. Ja tosiaan tuo viiksi parta, mikä hänellä nykyään on, se on hieman raffimpi luukki, niin toimii hänelle erittäin hyvin. Wade Barrett on comeback sen jälkeen ollut erittäin vahvasti. Mä itse digaan todella paljon kyseistä hahmosta. Ja Antonio Cesaro. Ilman verkkatakkia. Cesaro! Valoisa tulevaisuus hänellä, mikäli vaan WWE se pysyy, niin uskoisin ainakin, että pitkälle kyllä tie kantaa kyseisessä firmassa. Erittäin viihdyttäviä matseja ollut ja tuo sellaista omanlaista uutta ilmettä noihin otteluihin. Se on kyllä ilo nähdä kyseistä kaveri, siitä ei pääse mihinkään. Yeah, ja Ryan Carter. The show starts now. Ryan, the show, Carter. Herranjestas, raaka kaveri. Saa nähdä, miten ilta menee. Ja sieltä hänen partnerinsa Apex Predator, RKO, Legend Killer, Randy Orton. Yeah, kyllä! Ja tällä hetkellä tosiaan, tai en nyt taas tiedä viimeisiä, mitä on SmackDownissa tapahtunut, koska en tosiaan ole seurannut. Ilmeisesti hän siis ainakin tulee Elimination Chamber-matsissa olemaan tuon World Heavyweight Championshipin puolesta, mutta mikäli se nyt on ymmärtänyt oikein, niin se ei siis ole mestaruusmatsi, vaan sillä haetaan ykköshaastajaa. Mä en tästä tosiaan tiedä, mun pitäisi varmasti pikkasen seuraa SmackDownia enempi. Mutta harmittaa nykyinen Ortonin tila, se on jopa, uskaltaisi sanoa, että se on mid-kardiin tippunut, eli ei hirveän paljon päämatseissa ole ollut, ei isoista mestareista ole hirveän, tai mestaruksista pitkään aikaan matsannut. Osakseen varmaan myös omat töppäilyt on se, minkä takia on nostettu tai laskettu tohon, missä nykyään on. Mutta tällä hetkellä ehkä yksi SmackDown-rosterin parhaita hahmoja. Oikeastaan koko WWE yksi parhaista tyypeistä. Siitä ei pääse mihinkään. Me ollaan Ryan Carter. Tai Cesaro. Ei, kyllä me ollaan Carter. Kyllä me ollaan Carter. Se on se meidän juttu. MTM. Yeah. Press start. This tag team match is underway. Wow! Talk about timing! Wow. Ja sieltä heti Wade Barrett, jos pikkasen testasin tota... Mitä helvettiä täällä tapahtuu? I can't believe this, King. I think he's going to leave his partner to fend for himself. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? That elbow did some damage. Mitä Randy Orton jättää meidät yksin? Tästä kun tuli handicap-matsi. Herranjumala, yksi vastaan kaksi. Miten käy Elimination Chamberin? Okei. Tähän pisti mielenkiintoiseksi hommia, herranjestas. Ja sieltä lähdetään lukottamaan sitten Wade Barrett, pääseekö irti tästä, kyllä näyttää selposti pääsemään, ei mitään hätää. Siitä kyllä hoituu yksinkin. Nyt täytyy sanoa, että tuli kyllä hieman puskista tämä homma. Siitä ei pääse mihinkään. Ja sit lähdetään yläköydelle, se on se juttu. Ja kyllä,
Näin tehdään. Superplexi lähtee hakemaan. Wade Barrett on yhden lipun tilannut ilmojen halki ja sinne lähtee tyylikkäästi keskelle kenttää mätkähtää. Ja sit lähtee hirveätä choppeja, joka menee ohi, ja tämäkin menee ohi, ja dropkick kuitenkin kolahtaa suoraan Wade Barrettia rintaan, se on se juttu, se. Come on, sit hoidetaan tää Aces:ssä on Barrett, Barrett Barrage mukana. Ja sitten, ja kyllä tyylikästä back suplexia, ei mitään muuta, ja snaggeri, he menee ohi, ei herra jästäs, mä en ollut varautunut yhtään tuohon, että se menee ohi. Mä oon edelleenkin vähän hämilläni tosta. Tosta Ortonin lähdöstä. Herranjumala. Ja voi, siellä dropkikki yrittää, mutta erittäin vahva clothesline ja pistää Barrett vastaan. Tän tosiaan 2-1 matsi ei ole yhtään reilua. Barrettilla on se hyvä puoli omassa tekemisessä, että jos tukalaa käy, niin hän voi Antonio Cesaron päästää vaihtoon tai kehään itse ottaa happea. Mulla ei sellaisia ominaisuuksia löydy. Ja mitä ihmettä tapahtuu? Kyllä sieltä vihdoin löytyy osoite, mutta se menee kuitenkin ohi. Ja taas lähtee lukottamaan. Herra Jumala, et sä voi mulla lukottaa koko ajan. Eikö sä näe, kun mä pääsen helposti irti näistä? Sulla ei ole mitään jakoa tämän suhteen. Ja sit lähdetään. Kyllä, get out. Ja toin tyylikästä neckbreakeria. Selätystä saman tien. Barrett kuitenkin potkaisee irti aina, kun kerkee mitään sanomaan. Ja sieltäkö lähtee? Kyllä! Olkapää edellä. Napsahtaa sinne tolppaan ja oh, dropkikki saman tien rintakehään. Nyt on Barrett hieman kusessa, etten sanoisi. Sitten lähdetään. Kyllä, onnistuu. Ei mitään hätää. Otan tohon ja sieltä lähtee. Tyylikäs takedown. Ei mitään muuta. Sitten joku ihme nouseminen, ylösnousemus, tosta ei pääse kyllä mihinkään. Come on, ei onnistu. Supleksi lähtee hakeen ja tyylikkäästi lähti kyllä Carter. Ai, ja polovea päähän. Näyttää huonolta ja kättä lähdetään kurittamaan. Näyttää erittäin huonolta. Vai näyttääkö sittenkään, sieltä lähtee swing neck breaker ja kyynärpäätä. Kyllä sinne, näin. Käsi irti, ei mitään muuta. Come on. Let's go, Ryan. Ja. Kyllä onnistuu neckbreakeri. Erittäin asiallinen. Ja ei perhana vietä sä oot. Ja sieltä yritti molemmat clothesline. Wade Barrettin käsi oli kuitenkin pikkasen nopeampi. Carter tärähtää mattoa. Siinä oli vaihto lähellä, mutta viime hetkellä onnistuu Carter tämän kuitenkin estämään. Ai, kättä lähdetään rikkomaan. Ja älä nyt sinä tuu sieltä. No niin justiinsa. Sit päästään näihin 2-1 skenaarioihin. Nää on aina niin hienoja. Saatana Norton. Mä en ikinä ei kannata luottaa Viperiin, koska se on arvaamaton. Siitä pääse mihinkään. Ja sit lähtee lukko. Come on! Ei tästä ei tuu mitään. Tästä ei tullut mitään. Parhaani yritin, mutta Cesaro oli kyllä sen verta freesi vielä, että ei. Mitä sä meinaat? Miks mä yritin tehdä siis herranjumala Barrett, mitä sä nyt riehut? Mä en yritä, et mene kyllä vaihtoon. Sieltä tulee, kyllä, eristetään se mies. Ja spear, kyllä, näin se tehdään. Ja sittenkö, no saatiin me noin ainakin sut kans pois. Nyrkit huitoo, minne sattuu ja sitten lähdetään lukottamaan. Come on! Ei tee tiukkaa. Carter pääsee tästä tyylikkäästi irti. Siitä sulle. Kyllä mäkin osaan lukottaa, jos lähdetään hakemaan. Eihän tästä tuu mitään. Sen verran tuoreet on vielä Cesaron jalat, että niissä voimaa löytyy. Ja sitten lähdetään taas lukottamaan. Tässä oli hirveä lukko. Lukkofestari. Helposti irti, ei mitään hätää, ja sieltä lähtee. Sit! Ei perhana vietä, Cesaro oli askeleen edellä. Belly the belly, erittäin tyylikkään näköinen. Textbook suplex niin sanotusti, ja nyt kun lähtee selätystähän, sieltä tulee. Ja viime hetkellä potkaisee kakosella irti.
Ei tee tiukkaa. Come on, Carter, nyt! Näytä niille, että sä olet the show. Tää on sun shows. Clothesline ihan minne sattuu. Ei mitään jakoa niin kun, ja sit, et sä voi olla. Kyllä mäkin on. Sit lähtee. Polvee munuksille, ei minnekään muualle. Sieltä tulee toiselta köydeltä. Kyynärpäätä suoraan sydämeen. Ei minnekään muuten. Selätystä saman tien. Cesaro potkaisee irti. Sit lähdetään hakemaan köysiin. Ja Spinebuster, erittäin tyylikkään näköinen. Pakko yrittää. Ei onnistu. Ja sieltä se tulee, clotheslinea. Ja älä nyt mene sinne yläköydelle, kun sä et osaa lentää. Herranjumala, se nyt oli liian kaukana. Älä nyt... Come on, ei tee tiukkaa. Me päästään irti helposti, hirveetä näppäin. Button smashii kuuluu varmasti sinne. Sit katsotaan. Ja siitä takaisin kehään. Se on se juttu. Ja ohi. Et sä voi... Ei, sillä lailla. That was ugly. Ja tyylikäs tollanen kierrukka supleksi, ei mikään muu. Tuo kuulostaa kyllä niin huonolta kuin voi vaan liike kuulostaa. Small paketti lähtee Cesaro hakemaan. Potkaisee kuitenkin irti. Perkele vietä ja clothesline täräyttää äijän mattoon. Lopeta tollanen. Sit, nouse ylös. Ei perhana vietä. Powerslamin tiukka vastaisku. Sieltä oli flying clothesline tulos, tai diving clothesline niin sanotusti, koska enempi tuon. Come on. Ja siinä clothesline. Ja nyt voisit sille Barrettille tehdä kans. Elä nyt mene sinne yläköydelle koko ajan. Dropkickia tulee. Mene sinä pois siitä, herranjumala. Siitä lähtee sulle. Judgment slam. Carter is in the house. Ja Spear tulee siitä. Ja sit lähtee wake up taunti. Tää on se juttu. Get your ass over here. Kyllä. Sinne menee. Perhana vietä, kun ton sais ohjattu jonnekin muualle. Ja selätystä saman tien. Come on. Ja Wade Barrett pysyy siellä. Jei. Cesaro potkaisee irti. Siinä oli meikäläisen momentti. Lähdetään kurittamaan sitä jalkaa, kun ei muuta pystytä. Ja sit ei onnistu, matsit lähtee DDT, mutta ei lähtenyt. Cesaro on vielä kuitenkin täysin mukana ja tyylikkään näköinen heitto. Ja nyt kyllä Cesaro on sattuu isosti, sillä lähdetään vaihtoon. Wade Barrett on mukana. Ja ring escape, hyvän kohtaan. Nyt sattuu muuten myös meikäläistäkin. Ja sit, mitä siihen sanot? Ja sit tapahtuu kummia. DDT pöydän läpi, kyllä. Se on se juttu. Wade Barrett napsahtaa, selostaa pöydän läpi ja sit... Sorry Cole, ei ollut tarkoitus juosta sun kimppuun. Herranjestas, nyt kyllä sattuu meitä vähän pahasti. Kävely on erittäin tuskaisen näköistä. Ja sit lähdetään yläköydelle. Ja siellä ei perhana, powerslam onnistu. Tääkin, ja sit selätystä. Potkaisee vielä irti, ei mitään hätää. Ketaa, fuck outta here. Carterilla on pienimuotoinen drive päällä. Tässä nyt eletään, mitä tehdään. Pieniä toiveita siitä, että homma olisi kuitenkin vielä kääntymässä meille. Tuska näkyy tänne asti, mulla itteekin sattuu mahaan, kun mä katson tämän menoa. Ja DDT sattuu sinne, perhana vietä. Tää kyllä niin kuin takas kehään ja Cesaro tulee sieltä yrittää juttuja tehdä ja siitä napsahtaa ja ja sieltä tulee Spear, ei mitään muuta ja sit lähdetään tätä kautta. Et sä nyt voi noin tulla mulle, mulla on hyvä drive päällä, niin sä tuut sillä lailla. Ja headbuttia sinne olkapäähän, nyt on signature Wade Barrettillä. Ei kuitenkaan onnistu, ei onnistu tämäkään, nyt menee puolia toisin.
Ja, kyllä, tyylikästä neckbreakeri. Nyt on signature myös meikäläisellä, se on se juttu. Ja sit lähdetään kulmaukseen. Joo, mikä väistö, kyllä. Sit voit nousta, come on. Carter vaani. Sieltä tulee. Oh, spear, kyllä, sieltä se tulee. Ja sit lähtee wake up tauntia. Onko homma siinä? Finisheri lähtee hakemaan, kyllä. Connects niin sanotusti ja saman tien, sä lähet, come on. Sit sä käytät sun ring escapes tässä vaiheessa. Pysy sit siellä kehän ulkopuolella, kyllä se mulle sopii. Ja ei onnistu. Wade Barrett on täysin mukana tässä touhussa vielä, come on. Sit lähdetään takaisin kehään. Ja lähtee hakee wake up taunti. Come on. Ja sieltä tulee Bossman Slam. Erittäin brutaali. Mikä on Carterin ratkaisu tässä vaiheessa? Ja potkaisee vielä kakkosella irti. Kyllä. Sit et lähde sinne vaihtoon. Saatana vietä. Kolaroidaan pikkasen. Pitääkin kolaroida. Sieltä tulee spear ja kyynärpäätä perään. Cesaro huutelee törkeyksiä, show sucks sanoo yleisössä, ei todellakaan, ja tämäkin Wade Barrett, come on, et sen pois sitä jokaista liikettä saada tässä vaiheessa enää. Nyt on pahan näköistä, lähteekö, selätystä lähtee. Ja vielä potkaisee irti, ei mitään hätää, ei tee tiukkaa. Come on. Carter, tää on sun hetkes, todista kaikille, että sä oot badass. Näkäri heijari, ei perhana menee ohi, se oli avainkäänne tässä ja todella brutaali back suplex. Ring escape, pakko ottaa. Ja Cesaro, small pakettiin lähtee hakemaan. Ja kakkosella viime hetkellä potkaisee irti ja sit ei onnistu vieläkään, nyt on niin vähän virtaa koneessa, ettei näistä snaggareista tuu mitään. Pentele soikoo, jos näin suomeksi saa sanoa. DDT:tä lähtee, kyllä. Ja työnnetään sun pois sieltä. Herranjestas, kun mä en osaa näitä tyylikkäitä liikkeitä, miten ne saa. Ja sieltä tulee T-Bone Suplex. Cesaro on enemmän kuin kuseessa tässä vaiheessa. Kulmaukseen lähdetään. Ja sieltä Flying Forearm. Ei mitään muuta. Come on. Backbreakeri ja kääntyy vielä Russian Leg Sweepiin ja nyt on drive päällä, etten sanois, yleisö lähestulkoon jopa syttyy tässä, sen verran villiä menoa on. Ja sieltä tosiaan Judgment Slam jo monennesko kerta tänään, wake up tauntia, se on siinä, pakko saada homma päätökseen. Harteille nousee, Cesaro ilman halki, kyllä, ja sit Wade Barrett pois sieltä. Ja saatana Cesaro, sä otit sen helpon tien lähit pakoon. Jumalauta, mikä nössö. Ei haittaa. Se on siinä. Hirveä back supleksi. Ei mitään muuta. Ja sit lähdetään lukottamaan. Onko homma paketissa? No eihän tästä nyt tuu mitään todellakaan. Come on, Carter. Voit nousta koska tahansa, kyllä. Ja ei onnistu, snaggeri heijari. Kyllä tää nyt... On, come on. Et sä nyt vois selättää mun tässä vaiheessa. Viime hetkellä. Ei dropkickikään lähtenyt enää, herranjestas. Belly to belly, viimeinen ring escape. Nyt on niinku ässät käytetty, ei enää mitään jakoa tässä. Ja väreet on vieläkin täysissä voimissa. Ja uutta belly the belly sinne, kai että. Ja nyt tää menee tällaiseksi 2-1 skenaarioksi. Come on, Carter, sä pystyt siihen nyt. Sit. Erittäin brutaali suplex. Ja nyt oot siellä väärällä puolella, sun pitää vähän niinku päästä. Mä en tiedä yhtään, minne sä lähet, mutta lähden nyt. Siitä Spinebusteria. Ja kyynärpäätä, kyllä.
Viimeinen drive, onko se siinä? Saadaanko me homma kääntymään? T-Bone suplex! Ja yläköydelle lähtee melkoinen kaveri. Oh, ja kyllä napsahtaa. Sieltä tulee. Sytytetään yleisö, joka jostain syystä ei hirveästi syty. Se on merkillistä. Vielä kerran Judgment Slam. Nytkö saadaan homma pakettiin keskellä kehää? Selätystä. 1, 2, 3. Kyllä Cesaro ei kerkeä tähän. Saatanan vietä. Randy Orton. Ryan Carter, Randy Orton win. No, ei todellakaan voitettu. Perhana soikoon. Tästä tulee nyt erittäin mielenkiintoinen skenaario tuonne Elimination Chamberiin. Olihan matsi. Jotain positiivista ainakin sen suhteen, että meillä on se kolmas joukkueen jäsen, josta nyt tuli sitten toinen joukkueen jäsen, ainut joukkueen jäsen. Se ollaan saatu sovittua. Tää niinku yllätti kyllä kaiken tää Ortonin lähtö. Mitä tää nyt niinku tapahtuu? Oot sä tosissas? Sä tuut niinku nyt juhlimaan niinku mun kanssa tänne, kun mä teen kaiken työn. Tää nyt on kyllä niinku amazing. Ei muuta kuin exit, ja siinä oli meidän show tällä kertaa. Herranjestas, se tosiaan Elimination Chamber tänä sunnuntaina. Siellä nyt vaan tiedä oikeastaan mitä siellä tulee tapahtumaan. Tää nyt suoraan sanottuna tulee skripti roskiin aika vahvasti. En tiedä mitä tästä tulee tapahtumaan, mutta lähdetään katsoa kuitenkin tän illan tapahtumia. The Miz, Kofi Kingston ensimmäinen ottelu, siis Intercontinental Championshipin number one contender, ja siinä hyvää Lontoota teillä kaikille. Ratkottiin, Miz tosiaan tän voitti, joka se tarkoittaa, että tänä sunnuntaina David Otunga kohtaa Mizin tosta IC-mestaruudesta. Toinen matsi oli sama skenaario, mutta panoksena oli ykkösasteen paikka US-mestaruuteen, eli United States Championshipiin. Cody Rhodes, Christian, ja Christian tämän tosiaan vei, eli hän kohtaa Art Truthin sitten tänä sunnuntaina Elimination Chamberissa tosta vyöstä. Divoja number one contender, Beth Phoenix, Alicia Fox, joka oli yksi tylsimpiä juttuja, mitä mä oon ikinä mun elämässäni nähnyt. Se on karu fakta, valitettavasti. Tämän kuitenkin Beth Phoenix hoiti, mikä sinänsä ei yllätys ollut, ja hän siis karman kohtaa, ja todennäköisesti häviää sen. Eihän karmaa voi kukaan voittaa. Neljäntenä meillä oli Alberto Del Rio CM Punk, joka oli sitten taas ehkä yksi maailman toiseksi tylsimmistä jutuista, mitä mä oon ikinä nähnyt. Herranjestas, pettymys oli kova. CM Punk jäi sinne lorumaan, mitä tekemään? Makoilemaan kehän ulkopuolelle, ja ulos laskulahan Del Rio tämän sitten voitti, valitettavasti, sekä sitten tää meidän yllätys. Yllätys main eventti, Wade Barrett, Antonio Cesaro, Ryan Carter, Randy Orton, missä Orton siis jätti Carterin yksikseen koko matsin ajaksi, jonka kuitenkin onnistui tämän one on two tag, niin sanotusti handicap-matsin Carter viemään, jonka jälkeen sitten Viperi saapui takas kehään juhlimaan tota voittoa. Mind-blowing shit, etten sanois. Saa nähdä, saako äijät sovittua tämän tilanteen ennen tämän sunnuntain pay-per-viewtä. Erittäin dramaattiseen hetkeen kyllä tuollaista draamaa lyödään käsiin. En tiedä, aika mahdoton skenaario kyllä. Rankingeet pyydettiin, niitä näytetään. Eli tosiaan Major Championship tai Major Vöistä WWE Championship The Rock, mikä käytännössä on aika mitään sanomaton, tai sillä ei ole enää mitään merkitystä, koska tosiaan tuo Undisputed Champion on tulossa nyt Elimination Chamberissa, mutta täällä tosiaan Rock-haastajana John Cena, CM Punk, Ryback, Roman Reigns, joka on aika mysteeri, Ryan Carter kuudentena. Miksi me taas ollaan tiputtu alaspäin, vaikka me voitettiin? En tiedä. Miss Triple H, Dolph Ziggler, Rey Mysterio, Chris Jericho. Siinä 10 kärki varmaankin. IC-mestaruus David Otunga. Ja Kofi Kingston, Santino Marella, Brodus Clay, Art Truth, Swagger Miz, Primo Epico Rider Dean Ambrose, ja tässä on tosiaan Mizista siis voitti ton Kingstonin tässä matsissa, ja ykkösasteen matsissa hän siis kohtaa Otungan tuolla Elimination Chamberissa. Tag Team tilanne on sen näköinen, että siellä Usos on mestarina, Team Hell No ykkösasteen Primetime Players, Rey Mysteriosin Cara, GMB. Näin itse asiassa on saanut aikaisemmin jotain. Road Scholars on valitettavasti viimeisenä
The Shieldkin on täällä noussut tänne listalle. Herra jästäs, Rod Scholars on viimeisenä, mutta tota noin, niin kyseistä joukkuetta ei enää ole olemassa, mutta tässä pelailussa ainakin vielä on hengissä. Ihan hyviä tosiaan diivoissa sitten on tuo Karma-mestarina siellä Beth Phoenix ykköshaastajana, ja SmackDownin puolella sitten tosiaan World Heavyweight Champion Sheamus, Randy Orton, Mark Henry, Big Show, Daniel Bryan, Undertaker, Albert Rieko, Justin Gabriel, Christian DiBiase. En ole ikinä noin nopeita sanonut nimiä, nyt sanoin. Ja United States Championshipissa R-Truth, Ted DiBiase, Cody Rhodes, Unico, Christian, Justin Gabriel. Ja näillä listoilla sinänsä ei ole väliä, koska Christian tässä tosiaan haasteen, tai tulee haastamaan R-Truthin nyt Elimination Chamberissa, ja tosiaan tämähän vyö lakkaa olemasta, tämä World Heavyweight Champion. Tag Team ja Diva on sama, ja sitten jos vielä katsotaan meidän tilannetta täällä, Ryan Carter Momentum on lähestulkoon täysillä. Overall on 98, siis käytännössä meidän overall on 88, mutta kun Momentum on lähestulkoon täysillä, niin se nostaa tämän overallin tässä Universe-pelailussa, se on se juttu. Ja tosiaan minor rankki on pois käytöstä tällä hetkellä, koska me keskitytään pelkästään tähän titteliin, tai ei nyt siis tähänkään enää, vaan Undisputed Championiin, joka siis oli tuo pommi, minkä tänään McMahon pudotti, ja kavereina Allies siellä vielä näyttäisi Orton olevan ja Rivalsina tällä hetkellä. The Shield. Herranjestas. Mutta tota noin, niin siinä varmastikin tämän illan aikataulu tai tilanne, kaiket tapahtumat sun muut, kaikkea sattuu ja tapahtuu, mutta se on maanantaiilla Raw sellaista. Sitten tosiaan on SmackDown välissä, missä tunnetusti ei mitään mielenkiintoista tapahdu, ja sitten tosiaan tämän viikon sunnuntaina Elimination Chamber Pay-Per-View. Toivotan kaikki sinne oikein paljon tervetulleeksi. Se tosiaan tämän viikon sunnuntaina kello 18.00. Kiitoksia aika paljon seurasta. Minä olin Merkuri ja tämä oli maanantai-illan Raav ja peli VV13 ja pelimuoto Universe. Mikäpä muukaan. Me nähdään sunnuntaina Elimination Chambers, jonka jälkeen heti sitten maanantai-illan Raav. Ei muuta kuin hyvät jatkot vaan kaikille, ja se on moi moi! Moi!